No niin, Hermeksen uusi maalivahti Joonas Kuusela. Ensinnäkin tervetuloa Kokkolaan. Kiitos, kiitos. No, kuinka kauan olet ehtinyt tässä vaiheessa Kokkolassa olla, kun eletään tammikuun alkua? Reilu viikon mä oon nyt ollut, että mä tulin tossa joulun jälkeen tulin ja reilu viikon nyt ollut. No, mikä sai lähtemään Kokkolaan suoraan Kasastani, tai et ihan tullut vaan Helsingin kautta? Mikä sai tulemaan Kokkolaan? No, mä tossa kerkesin pari kuukautta treenailla muiden jätkien kanssa, kelle ei ollut sopimuksia. Ja täältä otettiin sitten yhteyttä ja mä olin miettinyt, että mä lähtisin ulkomaille, mutta sitten mitä enemmän tänne puhuu, niin tuli semmoinen fiilis, että tämä voisi olla hyvä paikka tähän väliin nyt ja pääsi nopealla aikataululla, niin piti päästä taas hommiin. Niin. Minkälainen sun tuo menneisyys on ollut, kun otetaan vähän niin kuin ihan tässä lähiaikoina, että olet tullut Vaasan Sportissa, Pelikaansissa, Allsvenskanissa, Kasastanissa, niin mikä nyt on tässä niin kuin viimekertainen matsi? Viimekertainen matsi, joo, tosiaan Kasakstanissa. Taisin siellä yhden pari sarjapeliä pelata ja sitten tuli lähtö. Minkälaisena maalivahtina sä itseäs luonehdit? Joo, tossa kun ei ole pari kuukautta pelannut, niin en mä edes muista enää, millainen mä oon. Katsotaan tossa, kysy viikon päästä uusiksi, kun on muutama peli. No, miltä toi tuntui toi Kokkolaan tuleminen ja minkälainen joukkue sulla on siellä edessä? Joo, siis mä en hirveästi tiennyt. Mä en ollut itse asiassa käynyt ikinä siellä hallissa aikaisemmin. Ja eka kerta oli semmonenkin tilanne, kun katsoin joukkueen nimilistaa, niin en tuntenut niinku yhtään jätkää aikaisemmin. Mutta tosi helppo oli tulla ja päässyt hyvin sisään ja ollut ihan mukavaa tähän asti ainakin. Ja Suomi-sarja ei ole myöskään hirmu tuttu. Ei ole, et ole tainnut pelata koskaan Suomi-sarjassa. En ole, ja itse asiassa mä tossa oon vähän jätkiltä kysynyt, että mitäs joukkueita täällä pelaa. Et mä en ihan rehellisesti mä en tiedä, mutta eipä silloin niin väliä. No, minkälaisia tavoitteita sulla on itsellä tänne tulla? Te olette nyt kolmantena olette listalla tuossa sarjataulukossa ja muutenkin, niin tavoitteet varmaan korkealla, kun kova pelimies tulee. Totta kai on, että mulla on nyt itse annan itselleni hetken aikaa tuossa, että pääsen taas pelirytmiin kiinni, että siitä on kuitenkin pitkä aika, kun mä oon pelannut, mutta sitten kun on muutama peli alla, niin sitten pitää oikeasti rupea tapahtumaan ja ottaa vaikka itse niitä voittoja tälle joukkueelle. Siinä on ihan mun tavoitteet ja päästä hyvää kuntoa taas ja kohti tehdä täällä hyvä kausi ensin ja sitten kohti seuraavaa kautta uusiin haasteisiin sitten. No, millä mielin tuohon viikonloppuun? Huomenna on ensi esiintyminen Hermeksen paidassa, FOPSi sarjajohtaja vastassa ja sitten lauantaina on HCS Satakunta, niin millä mielin noihin otteluihin? No, on se hyvä, että pääsee sieltä kovimmasta aloittaa, niin näkee oikeasti itse, että missä sitä mennään, että kun ei tosiaan pitkään aikaa pelannut. Tuntuu ihan hyvältä jäällä, mutta se peli on kuitenkin aina peli, että pääsee hyvin siitä katsoa, että missä mennään. Sä oot siitä erikoinen maalivahti, että oot päässyt tekemään maaliinkin kerran, niin lupaatko Hermeksessä ja Kokkolassa yrittää ainakin värkätä yhden maalin? En mä lupaa. Mä lupaan, että mä yritän pitää ne kiekot pois sieltä maalista. Katsotaan sitten semmoset hommat, ne tulee, jos on tullakseen. Joo.